Hei, olen Saara Salomaa. Tässä videossa kerron, kuinka mediakulttuuria voidaan hyödyntää opetuksen ja kasvatuksen resurssina varhaiskasvatuksessa. Varhaiskasvatussuunnitelman perusteet, eli VASU, tarkastelee mediaa monelta eri näkökannalta, sekä oppimisen välineenä että oppimisen kohteena. Nykyään media on osa meidän kaikkien arkea. Sanotaankin, että me eletään mediakulttuurissa. Media voi tarkoittaa monia eri asioita. Se voi tarkoittaa laitteita, kuten vaikkapa televisiota tai puhelimia, sekä niitä sisältöjä, joita laitteita käytetään, esimerkiksi televisio-ohjelmia ja tekstiviestejä. Media on myös ammatillinen ala, esimerkiksi toimittajat ja elokuvan tekijät työskentelevät media-alalla. Medialla tarkoitetaan kuitenkin myös laajempia asioita, esimerkiksi sitä, että ollaan yhteydessä toisiin median välityksellä, vaikka sosiaalisessa mediassa tai soitetaan nettipuheluita toisille. Yhdessä tämä kaikki muodostaa mediakulttuurin, joka on meille jokaiselle kasvun ja oppimisen ympäristö. Opimme median välityksellä uusia asioita, saamme tietoa maailmasta ja toisaalta opimme myös erilaisia arvoja ja asenteita. Lapset kasvavat osana samaa mediakulttuuria kuin me muutkin, mutta sen lisäksi lapset käyttävät paljon myös lapsille suunnattua mediaa. Voidaankin puhua lasten mediakulttuurista. Mediakasvatuksen tarkoituksena on, että opitaan niitä tietoja, taitoja, arvoja ja asenteita, jotka auttavat meitä pärjäämään mediakulttuurissa. Ymmärtääkseen nykypäivän lasten elämää kasvattajan on tärkeää tutustua lasten mediakulttuuriin. VASUssakin sanotaan, että lasten mediakulttuurin tunteminen auttaa ymmärtämään paremmin lasten leikkiä. Kun siis tunnet lasten mediasuosikit, tunnet paremmin myös lapset itsensä ja osaat auttaa heitä kasvamaan ja kehittymään heidän omien tarpeidensa ja kiinnostuksen kohteidensa mukaisesti. Mistä sitten saisi aikaa oppia tuntemaan lasten mediakulttuurin? Siitä voitte ottaa lasten kanssa yhdessä projekti. Lapset ovat nimittäin yleensä aika hyviä asiantuntijoita omien suosikkiensa suhteen. Voitte kasata yhdessä vaikka kokonaisen tietopankin piirtämällä, satuttamalla, videoimalla tai muilla keinoilla. Siihen lapset voivat sitten koostaa omia tietojaan ja näkemyksiään mediasta ja samalla oppia lisää myös toisten lasten suosikkimedioista. Media tarjoaa lukemattomia mahdollisuuksia kokea elämyksiä, saada tietoa ja ilmaista itseään turvallisessa ympäristössä. Suurimmalla osalla lapsista on kokemuksia viihdemediasta, esimerkiksi lasten ohjelmista, jo kotoa käsin. Mutta ilman tavoitteellista mediakasvatusta kokemukset mediakulttuurista voivat jäädä aika kapeaksi. Iloitkaa siis lasten kanssa kaikesta siitä rikkaudesta, mitä mediakulttuuri meille mahdollistaa. Tutustukaa esimerkiksi lehtikuviin, sarjakuviin, elokuviin, taideelokuvaan ja muihin sellaisiin asioihin, joita välttämättä joka kodissa ei käydä läpi. Mediakasvatuksen tavoitteena pidetään medialukutaitoa. Siihen kuuluu median tulkitsemisen ja ymmärtämisen lisäksi myös itse tekemisen eli median tuottamisen taidot. Tehkää siis itse ja yhdessä lasten kanssa monenlaista mediaa. Kun mediaa tuotetaan itse, esimerkiksi äänittämällä, videoimalla ja kuvaamalla, pienikin lapsi saa kertoa ja näyttää omia havaintojaan ja ajatuksiaan maailmasta ja esimerkiksi käsityksiään varhaiskasvatuksesta. Kun lapset tuottavat itse mediaa, opitaan teknisten taitojen lisäksi myös sitä, että media on ihmisten tekemää ja ihmisten valintojen seuraus. Samalla voidaan tietysti oppia uusia asioita myös tutkimuksen kohteena olevasta ilmiöstä tai asiasta. Kun lasten kanssa tutkitaan mediaa, tarkastellaan myös sitä, mikä on totta ja mikä on tarua. Näin alkaa kriittisen medialukutaidon ja lähdekritiikin oppiminen. Ne ovat molemmat tärkeitä taitoja nykypäivän maailmassa. Lasten kanssa voidaan tutkia joko toisten tekemää mediaa tai tehdä itse kokeiluja siitä, miten esimerkiksi kuvia ja videoita voidaan manipuloida niin, että saadaan tehtyä aika ihmeellisen näköisiä juttuja. Näin lapset oppivat, että kaikki todentuntuinen mediassa ei ole välttämättä kuitenkaan totta. Yksi VASUn mainitsemista mediakasvatuksen tavoitteista on se, että lapset oppisivat käyttämään mediaa vastuullisesti sekä oma että muiden hyvinvointi huomioiden. Aikuisena meidän tulee muistaa, että olemme lapsille esimerkki hyvästä median käytöstä. Lasten kanssa toimiessa taas draamakasvatus ja roolileikit ovat hyviä keinoja tutkia sitä, miten mediaa käytetään kohtuullisesti ja muita kunnioittavasti. Ota mediakulttuuri rohkeasti käyttöön mediakasvatuksessa. Lisää vinkkejä löydät ylläpitämältämme sivulta mediataitokoulu.fi.